Upean luonnon, lähestyvän ukkosrintaman ja paikallisen yhteistyön innoittamana on aika siirtyä Varkauden rastille numero 2. Kalankasvatuksen haasteista on puhuttu paljon, hyvistä asioista vähemmän. Hieno sekin tarina, että Saimaan tuoreen Finnforellin tuotantolaitos on tuossa muutaman kiveheiton päässä ja he osallistuivat tämän heidän lähimmän kosken, Ämmänkosken ennallistamiseen 3 vuoden ajan rahallisesti. Tervetuloa Finnforellin Varkauteen. Täältä lähtee maailmalle vastuullisesti kasvatettua kirjolohta. Ja tuolla takana näkyy meidän kiertovesikasvattamo. Tämän osaston vuosituotanto, mikä tässä takana näkyy, niin on 1 miljoona kiloa. Et meillä tuossa jatkuvasti kiertää vesi tuossa laitoksessa. Sitä käsitellään. Tuossa meillä on veenkäsittelyalue, jossa sitä vettä puhistetaan. Ja koko ajan kierrätetään samaa vettä tuossa laitoksessa. Sitä lisätään pieni osa sitä kiertävää vettä. Tuoretta vettä sinne sekaisin. Enempi ja enempi siirrytään tällaiseen niin sanottuun kuivanmaan kalan kasvatukseen, että siinä pystyy hallitsemaan ne kaikki muuttujat ja pitämään optimiolosuhteet kaloille ja myöskin sitten ne veen käsittelyt pystyy hoitamaan. Kehitetään kiertovesikasvatusta. Energiatehokkuus, rehuja kehitetään yhteistyössä Alltech Fennoaquen kanssa, eli saataisiin entistä paremmaksi rehut. Sitten tietysti just tämä, että energiatehokkuus per tuotettu kalakilo. Hiilijalanjäljen seuranta. No mun mielestä se on ehdottomasti vastuullisempi valinta kuluttajankin näkökulmasta kuin vaikka norjanlohi. Että tästä puuttuu ne suurimmat norjanlohen ympäristöongelmat, mitkä sillä on. Eli siellä on nämä valtava määrä loisia, jotka tarttuu näihin luonnonkaloihin. Täällä ei ole sellaista ongelmaa ollenkaan. Toinen iso ongelma siellä on nämä karkulaiset, joita kymmeniä tai satoja tuhansia yksilöitä voi karata niistä kasvatuslaitoksista vuodessa, mitkä sitten risteytyy näiden luonnonlohien kanssa ja heikentää niiden selviytymistä. Ja täällä jälleen kerran niin ei ole sitä ongelmaa. Varsinkin kun ollaan noissa suljetun kierron laitoksissa, niin se on kumminkin se ympäristöystävällisen tapa tuottaa kasvatettua kalaa. Ja tosiasia on kumminkin se, että ei meidän villi lohikalakannat kestä sellaista kalastusta, että me voitaisiin syödä niitä päivittäin. Ja sen takia me tarvitaan, ehkä tämä on toivottavasti semmoinen siirtymävaihe, että joku päivä meillä on ne luonnon lohikalakannat siinä kunnossa. Ja se on tietysti meidän ultimaattinen tavoite, että niitä voidaan hyvällä omalla tästäkin ottaa ruuaksi. Tärkeää olisi, että suomalaiset käyttäisivät kotimaista kalaa. No, meillä on tarjolla kirjolohta, mutta tärkeintä olisi, että kotimaisen kalan kulutus kasvaisi. Mun mielestä tämä on ollut se kehitys, mistä WWF puhuu vuosikausi, että pitäisi tuoda tämä kirjolohen kasvatuskin näihin suljettuun kiertoon. Onneksi täällä nyt sitä kokeillaan ja käsittääkseni aika onnistuneesti siinä myös tuotannossa onnistutaan.